mä tosiaan yllätän itteni tämän blogin kanssa. Äsken oli sellainen tilanne, että kun mä tein ton viimeisen postauksen blogiin, koskien siis postausehdotuksia ja tällaista, niin sinne sitten tuli joku anonyymi sanomaan, että kun mun videoissa on aina jotain vikaa ja semmoista bla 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 juttua. Mä sit ajattelin, että fuck this shit. Ja mä teen sen nyt. Kello on 11:15 illalla. Talo on tyhjänä hetken aikaan. Ja valo, mikä täällä on siis vaan mitä lampuista saa irti, että on huono. Ja mä yritän mahduttaa tän 10 minuuttiin, koska tää mun akku ei ole nyt täyteen ladattu, niin sammuu pian. Ja saatte nauttia Justin Bieberin musiikista, koska nyt mä oon niin ärsyyntynyt, niin se soi ja mä en välitä. Mutta joka tapauksessa, let's do this. Voisin ottaa tästä oven vieressä, missä mä seisoin äsken, on mun vaaterekki. Mä pidän siinä yksinkertaisesti muutamia paitoja, mitä mä en halua rypistää. Et siellä on jotain tämmösiä toppeja, pitkähihaisia, mekkoi. Ja sitten 6 mun käytetyntä laukkua. Ja sitten siinä on tämmönen kangaskassi, missä mä pidän mun suoristusraudat ja kihartimet ja tommoset lämpölaitteet hiuksille. Sitten tuolla alhaalla on mulla tämmönen huivisäkki, mihin mä kerään niitä. Sitten siellä on joku random hengari ja parit korkkarit. Tosta ovesta pääsee marsulaan, mutta koska kello on noin paljon, meillä on siellä jo yörauha, et mä en ala sitä teille esittelemäänkään. Sitten tässä näin tosiaan Justin Bieber soi. Ja no mun iPodin kajerit, tykkään niistä. Joskus ostin vuosia sitten Gigantista, että ne oli silloin tosi halvat. En tiedä myykö ne enää näitä samoja, mutta mä tykkään noista. Sitten tossa on mun leffakasa. Tai leffoja, mistä mä tykkään kaikista eniten. Et loput on niinku jossain olkkarissa säästössä yleisesti. Ja noi on niinku tavallaan mitä mä oon ite täysin kustantanut. Ja se siinä on leffat järjestelty genreen mukaan. Eli on komediat, rakkaudet, suomalaiset, kauhut, thrillerit ja Disney-leffat kaikki omissa tavallaan kasoissa. Sitten tossa on mun lehtikasa. Mä oon kerännyt lehtiä 9-luokalta asti. Ja siinä on tosiaan siis 2009 vuodesta lähtien lehtiä. Elle ja Trendiä ja mun vihaamaa Kosmopolitaniakin on ja Kauneutta ja terveyttä. Ja sitten tuolla on vaan lompakko, no se puhuu, lompakko. Ja joo. Sitten tässä vieressä on tää mun uusi kampauspöytä. Ja tässä niinkun puoliboardilla, mikä mun huoneen tän toisen pitkän seinän läpi, tai siis niinkun, mikä tää on, poikki menee, niin tässä päällä mulla on mun pikkudiskosta kuva. Sitten toi Enjoy-kirjain Sydämi. Ja sitten tosiaan tuolla päällä on toi jenkkitaulu. Tässä mulla on jotain käsirasvoidovea, sinkkivoidetta, Avonilta ja sitten vaseliinin meikkisivelteniin. Mä en tiedä tarkentaako tää. Ja sit siellä on Kreikasta mun lemppari rasvaa ja sitten naamaprimeria. Ja mä ajattelin, että mä en tee niin tähän erillistä meikkipostausta, koska näitä tosiaan on paljon. Ja varmaan jotkut haluaa niin tietää, mitä täällä niin tällä hetkellä nyt on. Tässä näitä ei ole kaikkia, koska mä en saanut vielä näitä loppuja tonne postista, niin mä en saanut loppumeikkejä laitettua. Sitten tossa on mun kynttilä ja 3 niitä eniten käytetyintä hajuvettä. Ja täällä huoneessa on ihan hemmetin kuuma. Tekis meni kiskasta tuo ikkuna auki, mutta meidän naapurit on tuossa pihassa, niin en ihan viitti. Että on muutenkin tämmöstä vähän idioottihommaa tähän aikaan kuvailla. Tässä nurkassa on mun tämmösiä kevyen sarjan kirjoja. Eli ei mitään ihmeellistä. Tuolla on toi Musta kaupunki,
Ja se on yksi mun lemppärikirjoista. Mut se on nyt siellä vaan sen takia, koska mä tykkään siitä. Sitten tossa on tollanen ja Älskäri kivi, se on Ruotsista. Mä tykkään siitä tosi paljon. Kun mä aina ostan jotain sellaista, millä on jotain niin kuin merkitystä, että mä en osta mitään krääsää enää oikeastaan. Ja tässä on mun tää telkkarinokka. Ja kyllähän mä hoin taas mutta tässä on lisää rasvaa. Tätä mä laitan iltaisin iholle. Ja tässä on tämmönen sydänkippa. Tai mikä ikinä onkaan, rasia. Mä ostin tän laivalta silloin kun kukahan prinsessa nyt meni naimisiin. No, 2 vuotta sitten ainakin oli. Tai 3 vuotta sitten. Niin silloin myytiin näitä ja tuolla mä pidän mun ensimmäistä ikinä uitimitallia ja sit mun ensimmäistä SM-kultaa. Et, no niin kuin tossa. Sitten tällä puolella on mun tommonen vähän niinku päiväkirja, mutta ei kuitenkaan. Mä kirjoitan sinne mitä sattuu. Ja ärsyttävä sana. Täällä mä pidän tuolla oikealla puolella mun kaikkia lääkkeitä, koska mä oon niin sairas ihminen. Ja sitten tossa on jotain hajuvesiä. Et ei oo mitään kaunista paikkaa niillekään tehty, mutta ei auta valittaa. Sitten tossa on mun läppäri. Tykkään. Tää on niinku se F8. Ja tuolla sitten on tosiaan Märilyn taulut. Kummallakin puolella tuollakin on. Ja kello. Tässä on tää mun iso vaatelipasto. Ja mulla on nyt pari minuuttia aikaa, että mä teen tän ripeästi. Tuolla on mun lehtiteline. Siellä on mun piuhoja itse asiassa tällä hetkellä. Kameran piuhoja, iPadin piuhoja. Puhelimen piuhoja. Yleisiä piuhoja. Sitten tossa on 2 tyynyä, mihin voi istua. Mä tykkään istua lattialla aika paljon. Tässä on sitten tää päällys. Ja mulla on tässä jotain kynsilakkoja, mä käytän eniten. Essiitä ja upiaita ja mavalaa. Ja sitten tossa on mun jotain kaulakorea. Sitten mulla on tossa apupeili tosiaan. Mulla on toi isokin tossa, mutta apupeili on niinku hiusten laittoon. Sitten mulla on 4 tämmöstä lokeroa, missä mulla on hiuspannat, isot korvikset, pikkukorvikset ja sitten muita hiustarvikkeita. Ja tuossa päällä on yleisemmät noi hiustuotteet, mitä mä käytän. Tuolla on pompuloita. Ja tuolla on sormuksia. Ja tuossa on mun rannekoroja. Tuossa on tosi paljon koruja Kreikasta ja Kanarialta. Ja myös on New Yorkista ja Kinasta monet ja Kalevalla tietysti. Tästä. Ja on tarkennettua. Näin. Ja toi on kans Kreikasta tällainen ihana. Nää on niitä onnensilmiä tai mitä ne onkaan. Ja sit tossa on kans. Et sellainen. Mä nyt lopetan tän, koska on mennyt 10 minuuttia. Toivottavasti tykkäsitte. Oli super nopea, super äkänen. Ja kuvat tulee sit varmaan tosiaan huomenessa. Kiitti. Heidoo!